Olipas siinä paljon kaikkea roskaa. Eli tänään esittelyssä Seiko 5-sarjan SNKL 43 K1 automaattikello. Hankin tämän kellon kestäväksi arkikelloksi, jota voi tarvittaessa käyttää vähän juhlavammassakin tilaisuudessa. Halkaisijaksi on ilmoitettu 38 milliä. Tästä on tosin ollut vähän ristiriitaisia tietoja, joten otetaan tarkistusmittaus. Joo, kyllä se on lähempänä 37, vähän yli. Ei kyllä silti mitenkään poikkeuksellisen pienikokoinen kello. Suomessa tämän kellon OVH on sellaiset 200 €. On kyllä näkynyt myös alle 150 €. Olisi oikeastaan voinut käyttää arkikelloa vähän enemmänkin rahaa. Harkinnassa oli muun muassa Tissotin Gentleman-malli. Lähinnä mietitään se huollettavuus. Tämän Seikon 7S26-koneiston kykenee kyllä varmasti huoltaa lähes kuka tahansa koulutettu kelloseppä. Toki tämä kellon edullisuus näkyy joissakin ominaisuuksissa tai lähinnä niiden puutteena. Esimerkiksi sekuntiviisarin pysäyttävää hacking-toimintoa ei löydy tai manuaalista vetomahdollisuutta. En nyt sinänsä pidä näitä mitenkään kovin suurina puutteina. Kello tulee tällaisella metallirannekkeella. Tiedän, että en tule itse käyttää tätä ihan hirveän paljon. Aika moni on kommentoinut, että nimenomaan tämän metallirannekkeen säätö itse omin avuin voi olla varsin haastavaa, eli kannattaa kyllä pyytää kelloliikettä tekemään se valmiiksi, mikäli tätä metalliranneketta haluaa käyttää. Tähän omaan pienehköön tai keskikokoiseen reilu 17 sentin ranteeseen tämä on vakiomittaisena toki aivan liian iso. 18 millin rannekeleveyteen on saatavissa paljon tarvikerannekkeita. Ja itse sainkin neuvoteltua tähän samaan pakettiin ihan hyvällä diillä tämmöisen Hirschin nahkarannekkeen. Ajattelin, että vaihdan sen tähän nyt saman tien. No niin, pienen ähräämisen jälkeen ranneke vaihdettu ja kuten näkyy, niin kelloilme muuttuu aika paljon. Eli tässä tulee aika hyvin esiin se, että sopii vähän juhlavampaakin käyttöön. Siinäpä se oikeastaan kaikessa lyhykäisyydessään. Kyseessä oli nyt enemmänkin tällainen unboxing ja esittelyvideo kuin varsinainen arvostelu. Ehkä jonkinlainen seurantaraportti vielä tulossa käytön jälkeen. Kerro vaikka omat ensivaikutelmat kommenteissa. Kerro vaikka onko Seiko Vitoset itselle tuttuja. Tykkää videosta ja tilaa kanava, jos kiinnostaa nähdä vastaavaa sisältöä tulevaisuudessa. Ei muuta kuin ensi kertaa.